kertomaan meille, mikä tämä esine on? Se on puhelin, kännykkä. Aivan oikein, Yksi piste. Heikin ensimmäinen arvaus. Onko se joku paperi? Ei, se on kortti. Aivan, se on henkilökortti. Okei, keksittekö tämän sivun numeron? 17. Aivan oikein! Vielä hengitys ja silmät kiinni ja silmät pysyy kiinni. Ja nyt vaan rentoudut. Ja pidä pään siellä. Onko valmista? Hyvä. Yes. Nosta se laatikko ilmaan. No Ja mitä nyt nosta Joo, vaan? nosta. Sehän on ihan kevyt. Oikeesti. Te ootte niinku ihan sekas. Sä oot niinku ihan jotenkin velton oloinen. Mikko, katso mua. Nosta laatikko ilmaan. Uudelleen ilmaan. Hei, come on. Nyt stop. Okei, ravistellaan vähän. Mitähän täällä mahtaa olla? Otetaan tämä rusitti pois täältä näin. Ja hieman musiikkia, maestro! 38 odotan. Joo, tosi tärkeää. Pidät se hyvin lähellä, niin kuin mä äsken demonstroin. No mutta kun tällä sivulla ei ole yhtään tekstiä. No, mutta siellä on varmaan kuva. Katso sitä, mikä juttu se on. Se tulee niin kuin läpi sieltä jotenkin. Okei. Näin. Mä en pysty enempää. Näytä kameralle tää sun valitsema sivu. Joo, siis tämä sivu. Joo. Ja siellä on Jukeboksi, äijä nojaa siihen ja jotain mainoksia. Ja siinä lukee tommonen jotain seinällä. Joo. Pearl. Joo. No, kuten mä sanoin, mä en pystynyt piirtämään mitään tollasta. Mutta mitä mä sain oli Pearl. Mitä? Arto, ajattele jotain sanaa. Älä sano sitä sanaa. Mieti jotain sanaa. Ajattele jotain sanaa. Okei? Okay? Kirjoita se tähän paperille. Okay. Mä oon vieläkin niin pyörryksissä tuosta äskeisestä, että Kirjoitat sen sun sanasi siihen paperille. Mä en voi tietää sitä. Nyt sä voit itse asiassa kääntää sen ja näytät kameralle. Mä voin myös nähdä, ei haittaa. Sisilisko. Sisilisko ei mikään normaali sana. Tämän päivän lehti. Okei? Okay? Ja Arto, musta tuntuu, että tällä lehdessä saattaa olla jokin isänpäivän viesti sulle. Jos voit lukea. Mä oon itse ympyröinyt sen sulle. Ja luet sen kovalla ja kuuluvalla äänellä. Noniin. Noora Karmo ennustaa onnea isille koko maan. Olipa nimesi Esa, Reino tai Risto. Paistatelkaa päivänne kuin Arton ajattelema sisilisko. Totea katsoa mua silmiin. Etsi katosta joku piste ja tuijotat sitä pistettä koko ajan, kun sä hengität sisälle ja keskityt siihen hengitykseen. Ja ulos ja pidät silmät kiinni, kun sä rentoudut. Go. It's okay. Let me lie down. I got a camera for you. Okay. Lie down. 1, 2, 3. Noustaan varovaisesti ylös. Todella hyvä. Okei. Tule seisomaan tähän. Kiitoksia. Kaikki hyvin? Toivon mukaan. Hyvä. Ilkka Kanerva. Liikuta kynää. Keskitty tähän kynään. Luota, että sä voit liikuttaa tätä kynää. Usko siihen. Keskity. Usko siihen.
Oletko ikinä kuullut aikaisemmin termistä nimeltä one inch punch? Never in my poor life. Okei.